Terve, minä olen Antti Heinonen, Abu Garcia Finland-tiimin jäsen ja intohimoinen kalamies. Nyt kädessäni on Abun uuden Haspel-kelasarjan Revo STX. Sen mallistosta löytyy sopiva kela niin ultralight-kalastukseen kuin hauenkalastajillekin. STX:n suunnittelussa on korostettu laadukkaita osia ja keveyttä. Siinä on kerrassaan loistava jarru, Carbon Matrix, joka takaa tasaisen jarrutusvoiman koko jarrualueella. Sen ansiosta ennätyskala tulee varmasti ylös. Kela on sisältönsä tavoin pitkäheittoinen johtuen Puolan ainutlaatuisesta muotoilusta ja erittäin tasaisesta ja hitaasta ristiinpuolauksesta. Revo STX:ssä on pääakseli lentokonealumiinia ja suurimmassa mallissa se on tehty titaanista. Kelan ergonomisesti muotoiltu EVA-nuppi pysyy hyvin kaikissa tilanteissa käsissä luistamatta, jopa märkänä. Tämän lisäksi kelasta löytyy heittopituutta lisäävät Rocket Line Management-systeemi, Rocket Spool Lip Design ja sen roottori on hiilikuitua. Lue lisää netistä tai luettelosta tai sitten mene liikkeeseen tutustumaan. Abu Garcia Revo STX.